Oletko kuullut sadun, auringon ja tuulen kilpailusta? Vaikka se on satu, voi aikuinenkin oppia siitä. Aurinko ja tuuli juttelivat, ja heille tuli väittely siitä, kumpi heistä on vahvempi. Aurinko ehdotti kilpailua, ja tuuli innoissaan suostui siihen. He näkivät tiellä miehen, jolla oli päällään takki. He päättivät kilpailla siitä, kumpi saa nopeammin takin pois miehen päältä. Tuuli aloitti puhaltamalla kovaa. Mies otti käsillä kiinni takistaan, että se ei aukeaisi tuulenpuuskan voimasta. Tuuli puhalsi kovempaa. Puut taipuivat tuulen voimasta ja niistä repeytyi lehtiä viiman vietäväksi. Mies otti lujaa takistaan kiinni ja jatkoi kävelyään. Tuuli puhalsi aina vaan voimakkaammin, mutta mies taisteli vastaan ja piti takistaan lujasti kiinni. Lopulta tuuli väsyi ja tuli auringon vuoro. Aurinko tarjosi lämpöään ja mies rentoutui. Helpottuneena hän hellitti otettaan takistaan. Aurinko lisäsi tehoja ja lämmitti oikein ihanasti. Mies pyyhkäisi hikipisaran otsaltaan ja avasi takkinsa ihmetellen nopeita säänvaihteluita. Aurinko säteili vielä lisää ja mies istahti penkille, riisui takkinsa ja taitteli sen penkille viereensä. Aurinko sanoi tuulelle, näetkö, lempeydellä ja lämpimällä asenteella voi saada aikaan enemmän kuin voimalla ja kovuudella.